Tää tuntuu tietysti jotenkin tosi oikealta koko ajan. Mä oon ihan samaa mieltä. Musta tuntuu, että meillä on ihan sairas yhteys. Oota! Mä käyn kakalla ensin. Varoitus! Vili Viljakainen käy treffeillä kakalla. Miksi kaikki miehet on tollasia sikoja? Älä välitä. Kyllä sä löydät vielä kunnon miehen. Siis sä et tiedä mitä se teki. Voit sä please ottaa mut takas? No todellakin. Kylläpä helpotti. Eiköhän jatketa siitä mihin jäätiin. Ei! Sä lähdet kuule meidän mukaan. Noniin, ja sit mennään!